Ohjelmassa tänään. Auton säännöllinen huoltaminen saattaa säästää kalliilta remontilta. Moi! Autoilijalla on paljon muistettavaa. Täytyy muistaa tarkistaa rengaspaineet, öljyt ja määräaikaishuollot. Määräaikaishuollot on erityisen tärkeitä silloin, jos autossa on vielä tehdastakuuta jäljellä. Tämä näköinen laite mahdollistaa sen, että missä tahansa korjaamossa voidaan tänä päivänä tehdä takuun säilyttäviä määräaikaishuoltoja tai huoltotoimenpiteitä. Mistä ihmeen laitteesta on kysymys? Nämä on diagnoositestejä. Ja mitä sillä tehdään? Sillä voi lukea vikakoodit, mikä on autossa, ja nollata huoltovaloa. Eli tarkoittaa sitä, että tuo laite täytyy kytkeä autoon, että voi mitään lähteä tekemään. Kyllä, tämä pisto kun pistetään autoon kiinni, niin sillä sitten voi katsoa, mitä vika autossa on. Ja taas kun auto luovutetaan pois, niin täytyy vikakoodit nollata ja sen pystyy myös tekemään tuolla. Joo, täällä poistetaan vikakoodit autosta. Jää muistiin, pakko ottaa ne pois ennen kuin luovutaan auto. Mitä sitten käy niille huoltokorjaamoille, joilla ei tuommoista laitetta ole? No, ne korjaa vaan vanhoja autoja. Nykyautoissa on pakko olla testejä, että voi lukea vikakoodit. Eli se on ihan välttämätön, jos haluaa tehdä määräaikaishuoltoja vähän tuoremmille autoille. Kyllä on välttämätön. Määräaikaishuoltoa voisi verrata hammaslääkärissä käymiseen. Se on toimivuuden kannalta oleellista. Säännöllisellä huollolla voi välttyä kalliimmalta remontilta. Määräaikaishuolto on perustarkistus, jossa katsotaan automerkin huolto-ohjelman mukaan, mitä pitää tehdä. Eri automerkeillä huolto-ohjelmat ja huoltovälit vaihtelevat. Osa huolloista perustuu ajettuun kilometrimäärään ja osa kuluneeseen aikaan. Siitä huolimatta ne noudattelevat varsin tyypillistä kaavaa. No kyllä määräaikaishuollot tietysti, niin kyllähän se menee näitä peruskaavoja mukaillen, että jarrut, öljyt, suodattimet, tulpat, polttoainesuodattimet, nämä mitkä tietysti kaikki huoltoihin kuuluu. Mutta tietysti tämän sähköistymisen kautta niin on tullut nämä erilaiset testaukset autohuollon yhteydessä, huoltovälien muuttamiset ja niin siinä on tietysti tapahtunut aika lailla muutosta niin näinä vuosina. Autojen elektroniikan määrä kasvaa jatkuvasti. Tämän vuoksi niitä on yhä vaikeampi korjata itse. Uusien autojen huolto vaatii erikoistyökaluja ja osaamista. Eri automerkeillä on esimerkiksi omat sähköiset vianmäärityksessä käytettävät diagnostiikkalaitteet. Ne kertovat tarkasti, mikä autossa on vikana. Autoihin voidaan tehdä myös ohjelmistopäivityksiä tietokoneiden tavoin. Niiden toimintoja sääteleviä tietokoneohjelmia parannetaan jatkuvasti. Uusia versioita saattaa tulla jopa muutaman kuukauden välein. Ohjelmia päivitetään huolettaviin autoihin tarpeen mukaan. Yleensä siinä tapauksessa, jos autossa on joku häiriö ollut, että on esimerkiksi nykimistä tai tämän tyyppistä häiriöä, niin mahdollisesti auton tietokone voidaan uudelleen ohjelmoida ja sillä saadaan mahdollisesti korjattua häiriöä. Uusien autojen huoltovälit ovat kasvaneet vuosien myötä. Suurelta osin syynä on kuluvien osien kehittyminen kestävimmiksi. No tietysti autot on varmasti parantunut. Osa johtuu kilpailutilanteesta eri automerkkien välillä. Saadaan huoltojen kustannuksia alemmas, mutta kyllä autot on parantunutkin kyllä sillain, että enää ei vaadita öljynvaihtoväliä 5000 välein, niin kuin joskus niin sanotusti ennen vanhaan. Öljyllä voidaan ajaa jopa 30 000 enemmänkin tänä päivänä ja hyvin kestää, että sytytystulppien vaihtovälit 30 000, 60 000, jopa enemmän. Huonomuististen autoilijoiden avuksi nykyisissä autoissa on muistutusjärjestelmät huoltoja varten. Mittaristoon syttyy esimerkiksi jakoavaimen kuva muistuttamaan huollosta. Huolto-ohjekirja on kuitenkin autonomistajan tärkein apuväline, jota ei sovi unohtaa. Siinä kaikki tällä erää. Lisää autouutisia, muun muassa uutisia, keskusteluja ja koeajoja löytyy koeajo.tv:n verkkojulkaisusta.